No se täytyy olla kannattavaa liiketoimintaa molemmille, niin kulttuurimatkailu esiintyjälle, kuten sitten matkailuyrittäjillekin. Jos ajattelen niin, että minä ostan matkailutuotteen matkailuyrittäjältä, vaikkapa esimerkkinä kanottiretki, joka maksaisi vaikka 52 €, niin se on yleensä henkilöhintana, mutta jos minä ostan kulttuurituotteen, niin siinä se on monesti könttähinta, vaikka ryhmä ottaa 1,500 €, niin minä joudun sitten miettimään kulttuurituotetta paketoidessani, että kuinka paljon minun pitää saada asiakkaita ja mikä voisi olla se pääsylipun hinta, millä minä sitten möisin tämän tapahtuman. Ja kun matkailuyrittäjä ajattelee, niin joutuu myös miettimään sitä, että mitä ne asiakkaat, jotka siellä ovat, niin olisivat valmiit maksamaan siitä pääsylipun hinnasta. Että se aiheuttaa enempi pohdintaa. Ja sitten tietysti kustannukset on molemmilla ja voidaan myös niin tehdä, että jaetaan yhdessä kulut ja sitten loppu, mikä jää voittoa, niin se tulee sitten kummallekin, niin ei tule isoja tappioita. Merkittävin ero on, että kulttuurimatkailutuotteen hinnoittelussa pitää ymmärtää kummankin toimialan hinnan muodostumisen perusteet ja osata soveltaa niitä yhteen. Kulttuurimatkailutuotetta ei voi hinnoitella vain matkailun tai kulttuurilogiikalla, koska hinnan rakentumisessa voi olla merkittäviä eroja, kuten suunnitteluvaiheen työtunnit ja resurssit, materiaalihankinnat ja niiden ajankohdat, tekijänoikeudet ja niihin liittyvät korvaukset. Asiakkaalle annettava hinta täytyy myös pohtia huolella ja tehdä selväksi, missä kontekstissa tuotetta myydään. Jos tuote sisältää esimerkiksi klassista musiikkia, niin pitää pohtia, hinnoitellaanko tuote klassisen musiikin konsertin mukaan vai siihen liittyvän matkailupalvelun mukaan. Yleensä kuitenkin hinnoittelu on tietynlainen kompromissi. Matkailutuotteen hintaan vaikuttaa hyvin monet asiat, eli esiintyjien palkkiot, matkakulut, sitten tulee tilavuokrat, jotka koostuu esimerkiksi lämmityksestä, ennakkojärjestelyistä, koristelusta, liinotuksesta, tapahtuman luonteesta riippuen. Sitten tulee markkinointikulut. Markkinointibudjetti on huolella tehtävä riippuen tilanteesta myös, että miten iso tilaisuus on. Että siitä, mikä merkittävämpi tilaisuus, niin sen isompi on myös budjetti ja myyntiprovisio. Matkailuyrittäjä monesti myy matkan järjestäjän kautta, jolloin hän joutuu antamaan sitten koko tuotteesta provision, niin sitäkään ei sovi unohtaa. Tuote on kokonaisuus, elämys ja se koostuu kaikesta siitä tunnelmasta, joten kaikki täytyy huomioida. Hinnoittelu on yhteinen prosessi, jossa kerrotaan avoimesti kunkin toimijan kulut ja kulujen muodostumisen ajankohdat. Oleellista on, että suuri osa kuluista voidaan laskea mahdollisimman aikaisessa vaiheessa ja että kaikki kulut tiedetään. Tämän pohjalta voidaan alkaa tehdä kannattavuuslaskelmia ja sitä kautta määritellä lopullista hintaa tuotteelle. Pitäkää aina huolta siitä, että syntyvät kulut voidaan kattaa ja myynnistä saatava kate on riittävän suuri. Molemmilla osapuolilla, kulttuurimatkailun tuottajalla ja sitten matkailuyrityksellä on omat kulunsa ja ne pitää tietysti saada katettua. Matkailuyrittäjä saa tuloja tietysti pääsymaksut. Tulot on tärkeitä, mutta aina se ei riitä kattamaan niitä, niin tavoitteena on tietysti lisätä muuta myyntiä, ravintolamyyntiä, majoitusmyyntiä, ehkä muitakin ohjeisohjelmapalvelumyyntiä, saada asiakas viipymään kauemmin. Ja taas sitten kulttuurimatkailun tuottaja, niin hän sitten tietysti vastaa siitä ohjelman sisällöstä. Ja sitten on tiettyjä asioita, joita sitten voimme sopia keskenämme ja jakaa niistä vastuut ja riskit. Kulttuurimatkailutuotteen ansaintamalli rakentuu pääsääntöisesti seuraavista asioista. Tehdyllä työllä täytyy olla jokin arvo asiakkaalle, jotta asiakas haluaa ostaa tuotteen. Tuotetta pitää pystyä myymään niin paljon, että se kattaa vähintäänkin siitä syntyneet kustannukset. Eli hinnoittelun täytyy aina pohjautua realismiin. Hyvin tehdyllä tuotteella on muitakin arvoja, kuten tunnettuus, maine, kokemus yhteistyöstä, hyvät toimintatavat ja niin edelleen.
Jokaisella tehdyllä asialla pitää olla jokin syy ja jokin arvo, jotka edistävät toiminnan kehittymistä ja myyntiä myös jatkossa. Minun täytyy matkailuyrittäjänä miettiä aina, että minkälaisia asiakkaita minulla käy. Esimerkiksi omassa yrityksessä on hyvin monipuolinen asiakasjakautuma ja eri vuoden aikoina erilaisia asiakkaita. Että sopiiko se tuote, kulttuurimatkailutuote, jota myyn, niin sille asiakasryhmälle, joka sillä hetkellä minulla on tai mitä minun ympäristössäni on tarjolla. Sitten jos vietin matkailutuotetta ja kulttuurimatkailutuotetta, niin kun myyn vaikka kanoottiretken, jos otan sen taas esimerkiksi, niin siinä asiakas tietää, että kun hän ostaa, siihen sisältyy opas, kanootti ja sitten vaikka ruokailu. Että opas on mukana sen takia, että hän ohjaa ja neuvoo kanoottiretkellä. Kanootti on väline, jolla liikutaan ja siitä maksetaan niin sanotusti vuokraa. Ja sitten ruoka, joku on sen tehnyt ja raaka-aineet on mennyt ja sitä sitten syödään ja nautitaan siellä luonnon keskellä. Ja sitten kun sä myyt kulttuurituotetta, niin se on sellainen elämys, ainutlaatuinenkin elämys monelle, niin sen myynti on haastavampaa. Sinun täytyy todella tuntea se tuote hyvin ja olla oikea kohderyhmä, että saat asiakkaan kiinnostumaan. Ja toinen esimerkki on siitä, että kun myyn vaikka paikallisesti hyvinkin tunnetun taiteilijan esitystä, niin se on tunnettu meillä lähiseudulla, mutta matkailuyrityksessä, kun asiakkaita tulee hyvin eri puolilta kotimaata tai kenties ulkomailta, niin heille se ei olekaan, he ei ole siitä koskaan kuulleetkaan, niin sitten tarvitset vielä enemmän myyntitaitoja, että sinä saat myytyä ja sitä kautta sitä ansaintaa siitä tuotteesta molemmille osapuolille. Kulttuurimatkailutuotteen ansaintamalleissa on muutamia merkittäviä erityispiirteitä. Kulttuuripuolella merkittävä osa kustannuksista syntyy jo suunnitteluvaiheessa, jotka täytyy sitten kattaa tulevalla myynnillä. Tässä tapauksessa ennakkoon syntyvät kustannukset pitää jakaa niin, että ne saadaan katettua järkevässä ajassa ja kohtuullisella riskillä. Lisäksi tekijänoikeusasiat pitää osata laskea ja ne saadaan osaksi ansaintamallia, eli käytännössä katsoen ne eivät voi olla budjetin ulkopuolinen asia. Välitystoiminnassa taas ansainta muodostuu usein provisioista, ja nämäkin täytyy ottaa huomioon tuotteen hinnoittelussa. Matkailupuolella taas suunnittelutuntien määrä ei ole aina niin suuri, mutta esimerkiksi materiaalihankintojen määrä voi olla merkittävä jo suunnitteluvaiheessa. Lisäksi useissa tuotteissa on sisältöjä, joissa on erilaiset alvit tai toisaalta vaihtelevat katteet. Matkailupuolella ansaintamallit lasketaan yleensä niin, että menot voidaan kattaa esimerkiksi 20 myyntikerran jälkeen, kun taas toisessa tapauksessa kulttuuripuolella saatetaan odottaa, että suunnitteluvaiheeseen käytetyt rahat tulevat takaisin jo yhdellä myynnillä. Tärkeää on, että kaikkien osapuolten erityispiirteet tiedetään ja ne osataan ottaa sitten huomioon siinä ansaintamallien laskiessa.